Okei, Kibe. Kolmas viikonloppu B:n SM:n karsintaa. Tuto ja hetki sitten voitto Blues-tiimistä. Aloitetaan Tutosta. No, Tuto-peli. Se oli hyvä peli joukkueelta. Maaleja tuli. Kun alettiin toimittaa kiekkoa maalille, niin kuin valmentajat ohjeisti. Ja näin kaatu Tuto eilen. Ja tänään sitten oli vähän takkusempaa toi alku 2 erää. Ei oikein hoidettu kiekkoa maalille. Ja näin uskottiin vika erä. Laitettiin 4-0 vastustajan turpaan. Se sun viimeinen maalis siinä, kun oli 30 sekuntia tai oliko 31 sekuntia aikaa, niin päätitkö, että nyt mennään? Joo, cool vaihtoehto, että luistele. Sitten siinä päätin nousta laidasta ja ampu kiekko ja sinne se uppos etuiläkulmaan. Hyvä näin. Mites Blues-tiimillä oli aika hyvä maalivahtikin, ainakin noin katsomoon katsottuna. Joo, kaveri nappasi pari ihan hyvää koppia, mutta toi... Sitten tiedät... No joo, ne torina näytti, että se teki siitä hyvä, mutta vika ratkaisi. Okei. Eli ensi viikonloppuna, onko 4. viikonloppu? Ketäs? Meillä on torstaina Tampereella Ilves. Siellä sitten. Hyvä. Siihen saakka. Kiitokset. Kiitos.